vetää numerolla 16. Yhdysvaltain pari vetää todella hyvin. Nouseeko niin sieltä ihan omi jaloin nousee vielä sieltä ja katsotaan miten Nobissi sellaa tuo. Tämä on kuule tämmöisen tällä hetkellä niin huippuvauhti. Sehän ei ole mennyt kuin puolisen minuuttia nyt ja ensimmäinen kurva istelee erittäin hyvästi. Ja aikaa menee vasta 36 sekuntia ja Yhdysvaltain pari vetää todella kovaa kyytiä. Eli Sorel. Hän kerran Sorel. Nyt katsotaan, nyt tulee kovaa aika. Siinä on kyllä jälkin päällä tekee. Kyllä, vielä mahtuu, loistavasti mahtuu vielä. Kärkiaika on tulossa. Voi rehveli. Voi että sanoisin minä, että Oi. Sihdillä ohjasta Apu viimeisen kuiva esteen äärettömän ihanasti tulee. Mitä dramatiikkaa, varma kärkiaika menee. Kisat on vähän tämmöisiä